Seuraavana vuorossa Opiskelijaliitto Tuhatkunta ja sen puheenjohtaja Jenni Nyman. Jenni, ole hyvä. Arvoisa puolueen puheenjohtaja, hyvä puoluekokousväki. 2 vuotta sitten puoluekokouksessa Tampereella puhuin puoluekokousväelle vapaudesta. Kokoomus täytti tuolloin 90 vuotta ja maailma oli hyvin toisenlainen. Silloin emme arvanneet, millainen maailma olisi tänään, millaisessa taantumassa olisimme mukana ja millaiset kysymykset meitä koettelevat. Silloin 2 vuotta sitten oli lupa unelmoida, lupa uskoa ja lupa toivoa. Me olimme vapaita. Tänään maailma on toisenlainen ja vapauden sijaan puhun vastuusta. Aivan aikuisten oikeasti ylevä keskustelu työurien pidentämisestä ei luo toivoa minun sukupolvelleni. Meitä ei voisi vähempää kiinnostaa ne miljoonat, jotka siitä valtion kassaan kilisevät. Meidän työuramme ovat aluillaan, eikä meillä ole hajua, milloin ne ovat päättymässä. Eläkeikää kun ehditään varmasti nostaa monta kertaa vielä ennen meidän eläkkeelle jäämistä. Minun sukupolveni on kaaduttava saappaat jalassa työuralta hautaan, jotta seuraavatkin sukupolvet voivat tappaa itsensä työllä. Se hinta meidän on maksettava väestön ikääntymisestä ja valtion velkaantumisesta. Eikä se auta, että kannustaisitte meitä lisääntymään ja täyttämään maa, sillä jollain nekin suut on ensin valtion rahoilla päivähoidettava ja koulutettava. Jos ette mitään muuta tästä puheenvuorostani muista, niin muistakaa tämä. Opiskelijan työura ei ala valmistumisesta. Useimmin opiskelijan työura on alkanut jo paljon aiemmin, ennen korkeakouluopintoja ja jatkuu niiden aikana. Valmistuttuaan työllistyminen on paljon todennäköisempää sen mukanaan tuoman työkokemuksen kanssa kuin ilman sitä. Kaikki työ on arvokasta, niin mäkkärin kassalla kuin oman alankin työkokemus. Elämä ei enää ole sarja peräkkäisiä tapahtumia opiskelun, työnteon ja perheen perustamisen kesken. Nykyään elämä on limittäistä ja pirstaleista. Yhteen elinikään mahtuu useita tutkintoja, useita työpaikkoja ja työttömyyttä sekä useampikin perheen perustaminen. Siksi on perusteetonta tarkastella nuorten työurakaan vanhakantaisesta lähtökohdasta käsin. Puolueen on uskottava omiin nuoriinsa. Puolueen on kuunneltava, mitä meillä on sanottavaa siitä tulevaisuudesta, jossa me joudumme kantamaan vastuun tämän päivän valinnoista. Kaiken rehellisyyden nimissä kyllä minä tiedän, ettei meidän ajatukset aina ole välttämättä hyviä, mutta ei ne ole kyllä teilläkään. On tyhjää puhetta väittää tekevänsä tulevien sukupolvien kannalta vastuullisia päätöksiä, ellei uusia sukupolvia oteta mukaan päättämään omaa elämänsä koskevista asioista. Tänään päätetään siitä, miten uudet sukupolvet voivat tehdä omaa elämäänsä koskevia ratkaisuja ja mikä on valtion rooli meidän elämässämme. On kauhean paljon kivempi polttaa itsensä loppuun, kun on päässyt vaikuttamaan maksamansa laskun tekemiseen. Kyllä teistäkin on kivempi, että te itse päätätte omien palkkarahojenne käytöstä, kuin se, että minä tulisin niistä päättämään. Tulevia sukupolvia ei saa uuvuttaa jo etukäteen määräämällä yksipuolisesti heidän kohtalostaan. Eikä tähän oikea vastaus ole se, että nuoria pitää kuulla. Kokoomuksen pitää kuunnella kansalaisten lisäksi omia nuoria toivojaan, joilla on ainutlaatuinen näkemys tulevasta. Siellä, missä tehdään tulevaisuutta koskevia päätöksiä, tulee olla myös tulevaisuuden tekijöitä. Tänään ei ole enää aika puhua vapaudesta. Minun sukupolvellani ei enää ole vapauden ylellisyyttä, mutta sitäkin suurempi kunniantunto kantaa vastuuta. Näillä sanoilla haluan toivottaa kokoomuksen Opiskelijaliitto Tuhatkunnan puolesta erinomaisen antoisaa ja vastuullista puoluekokousta.
Suuret kiitokset, Jenni. Kun 20 vuoden päästä pääsen keski-ikään, niin tunnen kyllä piston sydämessäni.